Miten voimme saavuttaa parempia tuloksia? Voimme kehottaa ihmisiä toimimaan tehokkaammin, nopeammin, pienimmillä kustannuksilla tai yksinkertaisesti pyytää heitä saavuttamaan edellisestä vuodesta kiristyneet tavoitteet. Tällaiset muutoskehotukset johtavat heikkoihin tuloksiin ja ahdistukseen. Minulle uudistuminen tarkoittaa sitä, että jotakin merkittävää täytyy tehdä eri tavalla. Joskus eri tavalla tekeminen edellyttää uusien ajattelutapojen ja asenteiden omaksumista. Ihmisiä ei voi kuitenkaan määrätä ajattelemaan tai tuntemaan eri tavalla. Muutoksen haasteena sitoutuminen. Onnistumiseen tarvitaan hyvää asioiden hallintaa ja innostava mielen prosessi, joka johtaa sitoutumisiin ja parempiin tuloksiin. Ilman sitoutumista jäävät avautuvat mahdollisuudet hyödyntämättä ja hyvät aikomukset kalvoille tai puheen asteelle. Sitoutuminen tarkoittaa aktiivista omaehtoista toimintaa muutoksen puolesta. Miten voimme edistää onnistumista? Me Innotiimissä yhdessä asiakkaidemme kanssa olemme luoneet muutosjohtamisen mallin Do Change, jonka avulla saamme aikaan innostavaa uudistumista ja kestävää kasvua. Mallin teemat ovat johtajuus muutoksessa, ihmisen innostus, motivaatio ja sitoutuminen, muutos ryhmässä, muutosta tukeva arkkitehtuuri, muutosprosessin hallinta ja muutoksen fasilitointi. Mikä on sinun organisaatiosi muutoshaaste? Kiinnostaako sinua innostava uudistuminen ja kestävä kasvu? Jos vastauksesi on kyllä, meillä saattaa olla edessä mielenkiintoinen keskustelu.